ne on tuo reunasta. Eikö sä? Ota heti kun pantiin vähän pressuun kiinni. Terve! Terve! Moro! Vähän kiittää toi muovi. Pitäisikö mun vähän vetästä? Ei se on niin vähän. Ei. Joo. Nyt se rupesi jo viihtomaan. Kylmä iho. Eikä me oo heitetty ensimmäistä. Heittäkäs löylyyn. No, kiiltääkö se kauheasti tuo koko ajan? Se pääasia, että vanhemman oikeuden. Täten kastan tämän telttasaunan juhlallisin menoin. Olkaa hyvä. Ja se oli ensimmäinen kupillinen. Ja tämähän on piessy itsensä jo aivan hirveeseen raivoon tää mies. Onko sulla hytty siellä? Oo. Ei, täältä tulee oikeesti löytyä. Se oikeesti heijastuu vaan. Herranjestas. Tosta tekee vihreät, kato. Joo. No niin, nyt näkyy aika hyvin, kato. Näkyy. Pauli näkyy tuossa reunassa. Joo, Pauliina. Sitten Nyt tuli pisaroita. Kupivihta ei näy. Se on niin tuossa pimeässä, tuossa nurkassa. Joo. Tuu vähän tänne ikkunan lähelle vihtoon. Tuu vähän lähemmän. Niin. Että te näytte. Toi rupes hakkaa mua nyt. Ei se haittaa, kato. Mä oon aivan Mutta nyt pidä niinku... housut jalassa. Se on aivan liekeissä toi mies. Noniin. Menkääs nyt sinne penkeille ja heittäkäs vielä, niin tulee saadaan päästä Ai mikä tuoksuu. Tossa on sulle vähän. Kiitos. Tämähän on ihan saanut tän kuumassa. Joo. Voi maalima. Tää toimii hei. Hyvä. Noniin, näkemiin. Näkemiin. Oi laari laarilla, oi laari laarilla. Suomessa on hauskaa nyt asustaa. Ai jaha. Justiin noin oltiin tässä kaverin kanssa.